Perjantai 13. päivä. Meitä on vähän... Heippa ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Olen nyt Barcelonassa. Täällä on myös Inka. Ja me tultiin tänne tänään aamulla, tyyli joskus ehkä 9 aikaan. Ja 10 maissa oltiin sitten hotellilla. Ja me ei heti saanut meidän huonetta, niin me pyörittiin sitten tuolla uima-altaalla sen aikaan. Ja itse asiassa siinä vaiheessa, kun mentiin hakemaan meidän hotellihuonetta, niin meillä oli ongelmia. Jotenkin tuntuu, että ikinä mikään loma ei ala silleen niin kuin täydellisesti. Tai no, kyllä mä ymmärrän esim. Sen, että ei meillä heti välttämättä voi olla huonetta valmiina. Eikä se sille haitannut, koska me oltaisiin todennäköisesti muutenkin menty sinne uima-altaalle. Mutta sen jälkeen, kun me oltiin odotettu kuusi tuntia melkein, niin sitten meille annettiin semmoinen huono huone, jota me kirjaimellisesti juuri odotettiin, että meidän ei tarvitse ottaa sitä, koska meille sanottiin, että haluatteko te heti huoneen vai haluatteko te ottaa, että saatte paremman. Niin sitten me saatanoitiin sitä ja sitten meillä oli kans maksussa ongelmia, koska oli pankissa kaikki ihme rajat siellä ja sit piti soitella sinne ja ottaa ne pois. Mutta nyt olemme täällä. Saatiin käyty suihkussa. Tehdään tässä hieman itserusketuspisamia. Inka tuolla työstää. Eli meillä on kirjallisesti vaan tollanen mousse. Se on tota Vita Liberatan tummaa. Mä laitan vähän se tonne purkkiin. Ja sitten me tolleen töpötetään. Me tehtiin niitä eilen illalla, mutta ne ei oikein jäänyt. Niin me tehtiin... Joo, me tehdään nyt lisää. Mä itse asiassa tein ihan kuivaan naamaan. Mä en edes kosteuttanut mun ihoa, mikä on ehkä tyhmää, tuohon suihkuskäymisen jälkeen, koska mä haluan testata, tiesikö ne tälleen paremmin. Mutta mun mielestä näyttää tosi kivalta. Tai jotenkin silleen, että mulla on niinku kirjaimellisesti vaan kulmageeli. Ja nää näyttää silti jotenkin tosi sellaiselta. En mä tiedä, ihanan kesäiseltä. Mutta me ollaan täällä lomailemassa ja mä nyt kuvailen teille tästä tämmöisen vähän niin kuin my weekin. Me ollaan 5 päivää täällä, niin on se melkein viikko. Meidän reissun syy löytyy täältä. Ja se on Beyoncé. Beyoncéin keikka, jossa on myös hänen assistenttinsa Jay-Z. No ei siis, joo, kirjaimellisesti Beyoncéin takia ollaan täällä. Ja me ostettiin nää liput kuukausia sitten. Hassua, että nytten se on huomenna. Ihan sika ihanaa olla täällä. Mä en oo ollut todella pitkään aikaan tämmöisellä aurinkolomalla. Niin ihan sairaan ihanaa oli vaan makoilla tuolla altaalla ja käydä vähän uimassa ja nauttia. Ja en oo ennen ollut Barcelonassa, saatika Espanjassa. Niin tosi mukava päästä tutustua tähän kulttuuriin. Olen pienestä asiaa halunnut käydä täällä. Niin ihan sika kiva. Meillä ei tänään ole semmosia ihmeempiä suunnitelmia. Me ollaan nukuttu viime yönä 2 tuntia. Kyllä. Koska meidän lentokirjaimellisesti, tai me herättiin 3:00 ja kello on nyt täällä jotain reilu 4:00. Eli se on 5:00 Suomessa. Mutta mulla on ihan normaali olo. Joo, ei mukaan. Mä en taju miten. Se saattaa sit iskeä sitten illalla. Mutta tota, joo, tässä me nyt ollaan nytten. Chillattu tässä hotellihuoneessa ja ihan rauhassa laitettu itseemme valmiiksi. Levitetty meidän tavarat joka puolelle ja tota... Lähdetään varmaan syömään, niin sitten katsotaan mitä tehdään. Meidän hotelli on Hotel Green Tulip. Ei vaan Golden Tulip. Ja tää hotellihuone on aika kiva. Voin yrittää vähän näyttää teille. Tuossa on meidän sänky. Ja ilmastointi pelaa. Meillä on molemmilla omat tiskialtaat. Mikä se on? Sink. Kylpyhuone allas. Sitten täällä on suihku sekä shitting room. This one we like. I like it like that. Ja täältä meidän ikkunasta voi tuijotella naapureita. Siitäkö suomalaiset tykkää? Paras juttu on nämä uudet liittymät, mitä on ainakin. Mulla on DNA, Inkalla on 4. Eikö sulla ole? No mut Soneralta ainakin saa. Ja Elisalta myös. Mutta siis, että voi EU-maissa käyttää nettiä tälleen, koska suunnistaminen on helppo. Mutta päätettiin nyt siis mennä kauppakeskukseen, mikä katsottiin aikaisemmin jo. Ja se vaikuttaa aika hyvältä. Niin se on tämmönen helppo tekeminen. Siinä on vaan 20 minuuttia tästä meidän hotlalta. Siis tuolla on legit papukaijoja. Okei, nyt siellä on vaan puluja. No,
Ja Inka sanoi, meillä on Suomessa vain typeriä lokkeja. Ja muutama varis. Kyllä, se on totuus. Me tultiin Saraan. Aha, siellä juoksee lapsena. Me tultiin Saraan ja täällä on siis aivan todella isot ale. Kyllä. Ja me olemme Inkan kanssa täysin shokatta. Kyllä. Ja on näitä nyt aika kivoja juttuja. Vähän semmoisia erilaisiakin, mitä en välttämättä muuten ostaisi. Mutta nyt haluan testata. Hei! Tervetuloa nyt pienen shopping haulin pariin. Mikäs se oli? Diagonal Mare. Me käytiin siellä ja se oli ihan sairaan iso. Me muun muassa käytiin Primarkissa ja siis se jono, mä en ole ikinä nähnyt niin pitkää jonoa missään kaupassa. Se kirjallisesti kierteli läpi sen kaupan. Me juostiin sieltä ulos pakokauhun vallassa. Mutta me käytiin jossain kaupoissa ja koska me ollaan ollut tässä tällä hetkellä hereillä kuinkahan monta tuntia? 20 tuntia. 20 tuntia. Niin päätettiin, että ei hoideta kaikkia shoppailuja tänään illalla. Vaan tultiin suosiolla kotiin. Käytiin jossain kaupoissa ja nyt näytän teille, mitä ostin. Ensimmäisenä ja kaikista tärkeimpänä me käytiin Dunkin Donutsissa ja ostettiin 3 donutsia. Ja me päästään maistamaan niitä. Ihanaa. Mutta mitä, mä näytän eka, mitä mä ostin jostain sellaisesta. Se oli vähän niin kuin Kicks, mutta semmonen edullisempi. Mä ostin mun lempimeikkimoiteen Fit Me Matte and Poreless. Tää on oikeesti maailman paras meikkivoide, maksoi vain 6 €. Living, suosittelin, jos teillä on normaali-öljyinen iho. Tää on ihan superhyvä meikkivoide. Sitten mä ostin tällaisen karvan poisto, tavallaan geelin. Mä oon kerran aikaisemmin käyttänyt just Veetiltä, mutta tää on niinku For Men, eli basically samaa tavaraa, vaan eri purkissa. Mutta mä en ehtinyt poistaa mitään karvoja ennen kun tulin tänne, koska oltiin puistossa sun muuta, niin päätin ostaa sen. Koska ostin siis tällaiset. Enkä viitsi mennä karvahaarana minnekään rannalle pyörimään. Mun nää on ihan sikakivat. Nää oli ehkä ihan vähän pienet, mutta tämmöstä ehkä kuuluu olla vähän pienet. Niin nää oli ihan sikakivat, koska mä oon etsinyt Suomesta, eikä mistään, ei Briteistä löydy. Mutta heti kun mä astuttiin tänne kauppakeskuksen sisälle, nää oli varmaan ensimmäinen asia, mitä me nähtiin. Joten nää oli ihan sikakivat, ette saa todellakaan try-on haulia, koska kesäkunta ei tapahtunut tänäkään vuonna. Sitten mä ostin toiset tämmöset, koska mulla on vaan yhdet hyvät uimavermeet. Niin ostin tällaiset Sarasta. Noin yli 10 € noin äskeiset. Tämä oli myös 10 €. Ja näissä on siis tällaisia lepardeja. Mä en itse asiassa ole tätä kokoa kokeillut, mä kokeilin ällää. Se oli vähän pieni, niin nää XL:t varmaan sopivat. Sitten Sarasta hajuveden, koska rakastan suihkuttaa päästä varpaisiin noin 20 suihkaista hajuvettä. Niin en viitti mitään sellaisia yli 40 € hajuvesiä suihkutella siihen malliin. Niin 10 € hajuvesi meni hyvin. Ja oikeesti Saran hajuvedet on tosi hyviä, mulla on ollut niitä jo vuosia. Ei aina tarvi käyttää paljon rahaa hajuveteen. Oikeesti 10-20 € saa miehille ja naisille hajuvesiä just esim. Sarasta. Kannattaa käydä tsekkaamassa Suomessakin. Ja viimeinen juttu, tää on tämmönen nopea, koska mä halutaan mennä syömään noin donitsit, on tällainen ihan sikakiva armeijatakki. Nää kaikki oli vähän semmosia, että Inka sai minut ostamaan nämä, mikä oli hyvä. Ja tää on mun mielestä ihan sikakiva syksyllä, koska mulla ei ole mitään tällaista armeijajuttua. Tää oli hieno. Siellä oli myös semmonen punainen, mitä mä mietin, mutta mä päätin, että jos mulla on vielä semmonen olotyyli loppuviikosta, että mä haluun sen, niin sit mä ostan. Tää makso 16 €. Ei todellakaan pahaa. Siis tää Zara oli niin kuin aivan käsittämättä. Se oli siis todella hyvä. Siellä oli paljon enemmän niin kuin vaihtoehtoja, paljon hienompia. Ei sellaisia konservatiivisia suomalaisvaatteita. Vaan oikeesti kaikkea kivaa ja räjäyttelevää. How does it perform? We're gonna test it out today. I have it right here in my hands. I'm really excited, bitch, because you know I love an Anastasia moment. Now here is the PR package. As you do not know, Norvina, aka Claudia, is one of the owners and is the creative director of Anastasia Beverly Hills. That is Anastasia's daughter. I live for her. She's very creative and she's friends who do face masks together. Stay together. Ihana mansikkanaamio. Minä olen mansikkanaamio. Onkohan mä käyttänyt tommosen vesimeloonin? Toi on silleen ihan hauska. Ehkä vähän epäkäytännöllinen. Joo, näähän silleen liukuu, mutta... Joo.
Tuoksuu hyvältä. Mutta on ihan oska. Ja sit riittää se serumi glukonaamaan. Mm. Ja tää on niinkun mask bar, kyllä, silver mask. Ja tää on niinku kiva, tää tuntuu tavallaan siltä, että tää oikeesti nyt niinku muhii täällä alla, kun tää on tällainen kunnon jytykkä. Hyvää huomenta. Täällä on päivä numero 2, kello on jotain. Herra, jossa se 11:30, me herättiin varmaan kuin tunti sitten. Just kun meidän hotellin aamiainen loppu, oli ehkä ihan hyvä touhu, että nukuttiin, koska me oltiin valvottu niin pitkään silloin edellisen päivänä. Mäkin vielä editoin johonkin varmaan 3, mä saan ton leikattua ton videon. Mä ajateltiin ehkä vähän suunnata katsoa, että milloin toi meidän rantaan ja siinä samalla ensisijaisesti etsimme jotain syötävää, koska me ollaan kirjaimellisesti syöty Inka siellä KFC:ssä niin. Ja sen jälkeen yksi ja puolikas donitsi. Ja. Mitä laihoja legendoja me ollaan? Kyllä. Tai sovimme jo... Kyllä, no joo, no mut. Me ei olla syöty melkein mitään silti. Joten tämä vääryys tulee korjata nyt. Me olemme saapuneet meren ääreen ja nyt me ajateltiin mennä ottamaan kaikki irti tästä espanjalaisesta ruokakulttuurista, niin kuin Inka sanoi. Mennään meillä Mäkkäriin, koska meillä on niin kova nälkä, että me ei pystytä edes ajattelemaan mitään. Joten käydään siellä ekana ja katsotaan sitten tätä elämää uusiksi. Me ollaan tultu tulevaisuuteen. Tilataan täältä käsin Mäkkäriä. Tässä on nyt meidän jumalainen ateriamme. Inka, anna arvioisi juusto pekoni ranskalaisista. Erittäin hyvä. Tästä näyttää ihanilta. Joo, kyllä. Nyt syödään. No niin, täällä ollaan, kuulkaas, valmiita. Paljonkohan kello on? Kello on 6, joten meidän pitää itse asiassa nyt heti lähteä paikan päälle. Beyond the Night, mä en ota tätä kameraa mukaan, koska ei. Joten mä vaihan taas puhelimeen. Meillä on Inkan kanssa kind of tiimi asu vahingossa. Molemmilla on mustat shorts, musta paita. Ja... Tapahtui epäonnikas palaaminen. Joo, meidän molempien selät paloi. Fuck!
Heipä hei! Uusi päivä on taas koittanut. En edes eilen illalla sit enää mitään sen keikan jälkeen tänne löpissyt. Meillä meni joku 3 tuntia tyylin päästä himaan, koska... Kaikki mahdollinen saatanoi. Kyllä, kaikki mahdollinen saatanoi. Siis ensinnäkin just kun 40 000 ihmistä lähtee yhdestä paikkaa, oli ihan mahdotonta saada taksia. Bussit oli täynnä ja ne oli ihan sikan myöhässä ja ne oli joka pysäkillä aina joku 5 minuuttia. Ja ne meni kerran tunnissa. Ja siis me mentiin siitä niinku tohon meidän lähimäkkäriin, tai se on joku niinku se missä me käytiin eilen aamullakin, kilometri tässä rannalla. Sitten myös sato. Ja se oli kyllä semmonen saatanointi siihen loppuun, missä keikka oli ihan tajuttoman hyvä. Obviously. Beyonce oli taas ilmiömäinen. Tosin Jay-Z olisi voinut jäädä kotiin. Lasenhoitovuoroon. Kyllä. Tai silleen, että ei tavallaan kiinnosta yhtään se musiikki, vaikka onhan hänkin ikoninen ja näin. Mut kuitenkin, niin sit usein vaan silleen niin kun seiso siellä, kun se esiintyi. Tai totta kai nyt yritti fiilistellä mukana, mutta silleen, että olisi kaivannut enemmän vielä Beyoncea. Mutta oli ihan sika hyvä. Nevertheless. Mikä ei ole mikään yllätys. Mutta me herättiin joskus 9:30, mentiin aamiaiselle ja mä kirjaimellisesti olin tyyli silmät kiinni siinä aamiaispöydässä, koska mä väsytti niin paljon. Ja sit me ajateltiin aluksi, että me oltais heti lähetty kaupungille, mutta me päätettiin, että mennään niinku poolilla köllimään pariksi tunniksi. Ja nyt on jo paljon pirteempi olo. Extremely rich. Mut nyt me lähdetään La Ramblalle, joka on Barcelonan ikonisin katu. Mennään tsekkaamaan se. Mulla on mun On The Run Tour paita Musti Vinkan kanssa molemmat nää. 40 euroa. Kyllä. Scam life. Scam life, mutta oli pakko saada. Kyllä. Plus tää on silleen parempaa materiaalia kuin Formation World Tourin paita. Ja parempi fit. Yeah. That Fashion Nova fit. Me muuten ollaan ihmetelty kovasti, että mikä tämä muna on. Me ei olla saatu tietoa mistä vielä. Tietääkö kukaan teistä? Olisi kiva tietää. Ja mikä meidän nykyinen teoria on? Että se on maailman suurin suklaamuna tehdas. Kyllä. Ja tää nyt ei oo hirveän vahvalla pohjalla tää teoria. Ei. Joten tell me if you know. Lähimme toivää jättämään. Kyllä. Mä en oo ikinä nähnyt näin surullista näkyä. Siis niinku actual mood. Me tulimme Tapas24-nimiseen paikkaan. Kyllä. Nyt vihdoin sitä ruokakulttuuria. Joo, kyllä. Nyt me saadaan ruokakulttuuria eikä mäkkäriä. Mä olen ylpeä meistä. Me valittiin muutama näistä ja tää vaikuttaa aika kivalta paikalta mielestäni. Me siis pyörittiin hetki tuossa Ramblalla, mikä on sellainen iso ja kuuluisa, vähän niin kuin shoppailukattu täällä, ymmärtääkseni. Mut se jotenkin, mä jotenkin itse tykkään esimerkiksi kaupoissa käymisessä niin kauppakeskuksista, koska sitten ei tarvi juosta paikasta toiseen. Mutta oli tosi kiva nähdä se silti. Ja me mennään tästä varmaan sit sinne kauppakeskukseen, missä me oltiin silloin yksi päivä tässä todennäköisesti. Koska me silloin käytiin vaan muutamassa kaupassa, kun me oltiin niin väsyneitä. Mutta muuten sitten HP-shampoo sit tuli taas. Tää on tosi kiva, kun tää menee niin kylmäksi. I like it. Nyt on pieni ostosten esittely taas. Käytiin tuossa meidän läheisessä kauppakeskuksessa. Nyt musta tuntuu, että se on aika koluttu. Saatan ehkä pyörättää siellä. Mutta ostin tämmösen Bershkasta. Siellä oli jotenkin edullista. Mä en tiedä, onko mä ehkä joskus käynyt siellä. Mä olin tosi yllättynyt, siellä oli kiva juttu. Ja katoin useampaa, mutta yritän nyt pitää itseni fiksuna. Enkä tuhlailla. Mut tämmönen, se on kiva. Näin. Tai... näin. Mä en ostanut tällaista vuoteen, melkein vuoteen. Niin annoin itse luvan, mulla on vaan punainen.
ja sit semmonen musta. Mutta tää on vähän siistimmin, kun tää on tämmönen nahkainen. Niin just, plus mä oon ylpeä, että se ei ole musta. Koska melkein kaikki on aina mustaa. Sit! Tää oli vaan 23 euroa alennuksessa. Mä oon tykännyt jotenkin tämmöset hihattomista tosi paljon, niin tää oli kiva. Mietin, että just vaaleiden farkkujen kanssa näyttää kivalta. Mutta ei muuta. Mä en tiedä, mitä me tänään tehdään. Lähdetäänkö me ulos, vai ollaanko me täällä? Mä ostettiin ainakin donitseja. 6. Tällä kertaa oli fiksu, eikä otettu vähän. Jotenkin toinen sitä. Hei ja hyvää huomenta! Me olemme täällä reippaina lähdössä rannalle. Kello on 12. Me ei ole kyllä syöty tänään vielä mitään. Me herättiin ehkä turhan myöhään hotelliaamena silloin, mutta ei sit osaa haittaa. Ja nyt mennään rannalle ekaa kertaa. Tai kyllä me käytiin silloin yksi päivä siellä. Mutta nyt mennään sinne niin kuin ottamaan aurinkoa ja uimaan ja syömään. Mikä tärkeintä syömään, kyllä. Niin just kivaa. Hauskaa päästä mereen uimaan. Tosin mua kyllä vähän pelottaa scamlife-gurut, jotka voi yrittää napata meidän tavarat. Meidän pitää keksiä siihen joku ratkaisu. Dodin, me olemme saapuneet tänne rannalle. Me käytiin kiertää tuolla ympäriinsä ja yritettiin etsiä jotain ruokapaikkaa. Mutta kaikki oli ihan sikakalliita. Tai sit niissä sai vain jotain kalaa tai äyriäisiä. Ja me oltiin silleen... No thank you, bitch. Niin me mentiin taas Mäkkäriin. Mut me ollaan syöty kerran tapaksi ja me ei tarvi enää yrittää. Me ollaan uskallettu tulla veteen tai uskaltauduttu. Mä otettiin äsken kuvia. Ja nyt me ollaan täällä. Vesipedot. Villieläimet vedessä. Mutta onpas kyllä ihanaa lillua täällä. Vähän harmittaa, että on ollut tosi niin kuin ilvinen päivä. Joo, mä olisin toivonut oikein kunnon sellaisen korvennuksen, jossa on oikeesti runaa. Mä oon kyllä ihan vähän täältä palannut eilisen jäljellä. Nää on eilisen jäljiltä vähän palaneet. Mutta eikö se on ihan hyvä, ettei ole nyt ihan liikaa tullut? Huomenna voi mennä riskillä, kun on vikapäivä. Okei, ei. Ei saa palaa, koska iho ryppyyntyy ja tulee ihan syöpä. Mut joo. Oi. Tässä on lämmin kohta. Tiettäkö, kun vedessä on lämmin kohta? Aa, joo. Kuka on lähellä? Sinä. Kyllä. Perjantai 13. päivä. Meitä on vähän... Herranjestas. Meitä vähän pelottaa juuri tämän takia. No, mä en oo ihan varma, että onks iPhone 8 Plus veden kestävä. Mä toivon, että se on, koska muuten se on varmaan menoa. Mutta joo. Muun muassa tämän takia vähän pelottaa tämä. On kissa yhdellä kädellä. Me tultiin Inkan kanssa recreateaamaan bed musiikkivideo tähän pyörimään aaltoihin. I got a bed with your name on it. Musta tuntuu, että Niki oli vähän seksikkäämpi. Totta. Extremely true. Okei, tää puhelin varmaan tuhoutuu. No niin, nyt on mukava tovi rannalla vietetty. Varmaan montakohan tuntia. Varmaan psyykkä ehkä vähän, semmonen pieni lämpö tuntuu täällä. Vaikka me kyllä lisättiin aika lailla koko ajan aurinkorasvaa, mutta pilvet ovat petollisempia. Mutta nyt me ehkä lähdetään etsimään jotain paikkaa, missä mä tässä nautin drinkit, ennen kuin me lähdetään sitten hotellihuoneelle suihkuina laittautumaan. Nää mun töppäset on ehkä vähän turhan isot. Mulla on niin pieni lesti, että mitkään tällaista ikinä pysy mun jaloissa. Täällä ollaan valmiina lähtemään ulos. Kello on 12. 11.12.
Ja me lähdemme nyt täältä Hotlalta kohti keskustaa katsomaan vähän, että mihin baariin me mennään. Me ei ole menty kertaakaan vielä ulos täällä. Mä luulen, että me oltais tyyliin joka päivä ulkona, mutta on ollut mukavaa aina nukkua. Mä oon kyllä palunut silti aina aika myöhään, koska mä oon tehnyt jotain töitä tai semmoista. Mutta nyt lähdetään juhlimaan. Mukavaa! On aika hiljaa kiittää ja kättä puristaa. AKA, me ollaan lähdössä nyt kotiin. Me ollaan siis nukuttu eilen noin 3 tuntia. Oikeesti just joku 3 tuntia, sekin semmoista katkonaista unta. Päivän kulku on mennyt niin, että me tosiaan herättiin tän juhlimisillan jälkeen. Oli tosi hauskaa, mutta mä oon muutenkin nukkunut tosi vähän tällä viikolla, niin I am very exhausted. Mutta niin herättiin, sit me otettiin oikeastaan aurinkoa ehkä johonkin 5 aamiaisen jälkeen, eli 12 johonkin 5, sen takia mun vatsa on palannut Inkan kädet. Me laitettiin kyllä oikeesti koko ajan lisää aurinkorasvaa, siis 50 ja 30, mutta ei se aika hyvin ne on toiminut, mutta niin kuin ei nekään ikuisesti toimi. Mutta oli ihan kivaa. Sitten me käytiin kauppakeskuksessa. Mä astin Jannelle tuliaispaidan, mitä mä katsoin jo aikaisemmin tällä viikolla. Inksosti hajuveden ja ei voi oikeastaan muuta. Sitten me tultiin hotellille ja päätettiin, että me lähdetään heti. Että meillä on tässä niinku at the moment. No nyt on enää 45 minuuttia. Et boarding alkaa, mutta siis meillä on ollut tosi paljon aikaa täällä, mutta on aika pitkät jonot, niin ihan hyvä. Ja nyt porkkanakakkuja. Mä en tajua, miksi mun teki mieli porkkanakakku, koska mä en oikeesti ikinä osta ja syö. Oon mä kyllä syönyt, mutta mä en ikinä ota sitä, mutta toi näyttää niin mehevältä, että mä haluan sitä. Ehkä se parantaa mun miesflunssan. Mulla on siis kipeä olo. Ja mä koko ajan vaan mietin ja pohdin ja oikein säälin itseäni, miten kipeä mä olen. Kyllä oikein pyöriskelen tässä mun kipeydessä. Toivon, että sais nukuttua koko lennon ajan. Se olisi ihanaa. Erittäin loistava ja onnistunut ja mainio loma on tulossa kohta päätökseen. Oli kiva. Nyt mä teen herkkuja maistelumomentin tästä kakusta. Se on tavallaan kosteeta, mutta silti vähän jotenkin kuivaa. Siinä on hyvä, että siinä on tätä välivaaleita juttua aika paljon. Mutta sitä maistuu tavallaan semmoiselta valmiilta. Ihan hyvää though. Antaisin tälle ehkä 2,5/5. Joo. Ei tää ole semmonen mikään karnevaali mun kielellä. Sambaleille pysyy ihan kotona. Mutta tää on ihan semmoista menettelevää. Olen vihdoin saapunut kotiin. Kello on reilu 5. Ja me just kastelin meidän kukat. Ja nyt mä rupean pakkaamaan tota matkalaukkua uudelleen. Mä en oo pakkaa siis kaikki likaisia vaatteet sun muut mukaan, koska mä lähden niin kun oikeesti mä en nukkuu ehkä 3 tuntia. Mä oon todella väsynyt. Mutta silti on hyvä fiilis, koska oli niin ihana reissu. Barcelona oli ihana kaupunki. Oli niin siisti nähdä Beyoncé. Ja oli tosi ihanaa Inkan kanssa. Ihan sika hauska matka. Aivan 110% varmasti menen uudestaan tuohon kaupunkiin ja ehkä tutustun vielä paremmin. Musta tuntuu, että tää oli aika niin kuin lyhyt aika, mitä me oltiin. Tavallaan 4 yötä. Niin ehkä vielä ensi kerralla tutustu enemmän siihen kulttuuripuoleen. Nyt me tavallaan haluttiin vaan sille rentoutua ja niin kuin nauttia just käydä ostoksilla ja olla stressaamatta turhaan mistään, niin ensi kerralla ehkä voisi tehdä jotain vielä semmosia kulttuurellimpia juttuja. Esimerkiksi käydä nähtävyyksellä tällä, mutta me suunniteltu tuota matkaa Inkan kanssa, meillä on niin vähän aikaa, tavallaan ei kiinnosta niin paljon mitkään ehkä sellaiset perusturistinähtävyydet, että mieluummin just tehdään sellaisia juttuja, mistä me nautitaan, eikä silleen pakoteta itseämme tekemään jotain, mikä ei kiinnosta ehkä niin paljon, vaikka totta kai nyt nähtävyydetkin on kiinnostavia, mutta tavallaan mitä me ehkä haluttiin tältä matkalla oli just silleen rentoutua ja nauttia auringosta ja lämmöstä. Ei kuulkaa sen kummempia. Pistäkää peukku pystyyn tälle videolle, jos tykkäsit tästä My Weekistä tai My 5 päivää, aka My Week. Ja jos haluatte lisää tällaisia My Weekkejä ja reissuita,
videoita, niin mä tiedän sen sitten. Kommentoikaa ihmeessä alas, jos teillä on jotain Barcelona-vinkkejä, niin tavallaan voidaan yhdessä jakaa tälleen tietoisuutta, ja ihmiset, jotka suunnittelee reissuja, niin voi ehkä saada sieltä tätä vinkkejä. Jos on semmoinen ehdoton paikka, missä on tykännyt Barcelonassa, niin vinkka, koska mäkin haluan tietää vastaisuuden varalle, koska haluan ehdottomasti palata tuonne kaupunkiin pian. Mut joo, nyt mä nousin tässä sohvalta ja rupean pakkaamaan, koska mä muuten ikinä pääsen nukkumaan. Joten kiitos ja super paljon, että katsoit tämän videon ja toivottavasti nähdään seuraavassa. Se on moikka!